Joo, 26. joulukuuta tuli tempastua kilometriä 100 metriä, keskimäärin 6 minuutin aikaa 100 metriä. Että kyllä tämä aina, niin kuin sanotaan, syöpöttelyn voittaa, kun vähän pistää kulutustakin liikenteeseen. Mutta tämä on Tampereen edullisin liikuntapaikka, tämä uimahalli. Että suosittelen jatkossa muillekin. Kuuluvuus olla heikko näin uinnin jälkeen, jos on vettä korvassa, mutta ollaan yhteyksissä kuntavaaleissa Tampereella keväällä. Eihän tästä enää pitkään ole, että katsokaa sieltä kuntavaalit Tampere 2025, niin ollaan käytettävissä. Yhteydenotot vapaussoturi@gmail.com ja tervetuloa yhteislistalle. 10 nimen lista ja yhteislistalle, niin katsotaan miten yhteistoiminta sujuu. Se on moro ja molskis.